Sää muuttuu viikonlopun aikana viileämmäksi ja epävakaisemmaksi, mutta säilyy kuitenkin kesäisenä. Korkeapaine ja siihen liittyvä helteinen ilmamassa liikkuvat vähitellen itään ja kaakkoon, ja nyt Norjanmerellä oleva rintamavyöhyke liikkuu juhannuksen aikana Suomen yli itään kaikkine kuuroineen ja ukkosineen. Huomisaamu on aurinkoinen maan etelä- ja keskiosassa. Lapissa aamulla lähinnä enontekijöllä sataa vettä. Lämpötila on 15 asteen paremmalla puolella Etelä-Suomessa. Iltapäivällä aurinko paistaa edelleen ja pisimpään Itä-Suomessa. Länsi-Suomessa pilvisyys lisääntyy ja illalla tai mahdollisesti jo myöhään iltapäivällä Länsi-Suomeen saapuu lännestä ukkospilvien alue ja sadekuuroja ja ukkosta saadaan. Lapissa sataa edelleen vettä. Lämpötila on vielä selvästi hellelukemissa Etelä- ja Itä-Suomessa huomenna iltapäivällä. Metsäpalovaroitus on voimassa suurimmassa osassa Suomea ja veneilijöitä on syytä varoittaa ensinnäkin voimistuvasta etelätuulesta läntisillä merialueilla ja myöskin ukkospuuskista, jotka voivat olla voimakkaita huomisiltana läntisillä merialueilla. Juhannuspäivänä tämä ukkosalue on jossakin keskellä Suomea matkalla itäänpäin. Länsi-Suomessa sää alkaa jo muuttua vähitellen selkeämmäksi. Lämpötila on parisenkymmentä astetta Länsi-Suomessa. Itä-Suomessa on vielä lämpimämpää. Ja sadekuureja saadaan myöskin Lapissa. Sunnuntaina sää muuttuu selkeämmäksi ja poutaiseksi jo Länsi-Suomessa, mutta Itä- ja Pohjois-Suomessa saadaan vielä paikallisia sadekuureja. Lämpötila on päivällä 20 asteen luokkaa etelässä, Lapissa 12–14 astetta.